Tällainen veranta on valoisa ja turvallinen kodin jatke, jossa on hyvä pysähtyä muistelemaan menneitä tai suunnittelemaan tulevia. Tänne on mukava kutsua ystäviä, harrastaa ja viettää kahvihetkiä. Sen isoista ikkunoista näkee valoisan tulevaisuuden ja täällä vietetyt hetket jättävät lämpimiä muistoja. Yritykseni Veranta on tuosta hengestä kehittyvä muistisairaiden hoivamalli. Veranta luo turvallisen ympäristön, jossa ihminen voi kokea kaikkia tunteita. Iloa, surua, lohtua ja kiitollisuutta. Ja olla juuri sellainen kuin on. Sen kautta on turvallista käydä ulkona ja palata takaisin. Haluamme tuoda Verannan osaksi muistisairaan kotia.